Espanja on yksi maailman suurimmista viinintuottajamaista, joka tunnetaan monipuolisista ja laadukkaista viineistään. Espanjalainen viinikulttuuri ulottuu tuhansien vuosien taakse ja maasta löytyy useita tunnettuja viinialueita, joilla viljellään monia erilaisia rypälelajikkeita. Espanjan tunnetuimmat viinialueet ovat Rioja, Ribera del Duero, Priorat ja Rías Baixas. Rioja on tunnettu erityisesti Tempranillo-rypäleistä valmistetuista punaviineistään, kun taas Ribera del Duero tuottaa voimakkaita ja täyteläisiä punaviinejä. Priorat erottuu mineraalisilla punaviineillään ja Rías Baixas on kuuluisa raikkaista Albarino-valkoviineistään. Espanjassa viljellään useita rypälelajikkeita, mutta tunnetuimmat ovat Tempranillo, Garnacha, Albarino ja Verdejo. Tempranillo on monien huippuviinien perusta ja Garnacha tunnetaan hedelmäisestä ja mausteisesta luonteestaan. Albarino ja Verdejo ovat suosittuja valkoviinien rypäleitä, jotka tuottavat aromaattisia ja raikkaita viinejä. Espanjan viinien laatuluokitus perustuu säädeltyihin alkuperäalueisiin, Denominación de Origen, DO, ja laatuluokituksiin, Denominación de Origen Calificada, DOCA. Näitä luokituksia ovat muun muassa DO, DOCA, Vino de Pago, VP, ja Vino de Lauantai Tierra, VT. DO- ja DOCA-luokitukset vaativat tarkkoja laatukriteerejä, kuten rypäleiden alkuperän ja viljelymenetelmien tarkkaa valvontaa. Denominación de Origen, DO, on Espanjan peruslaatuluokitus, joka varmistaa viinin laadun ja alkuperän. Denominación de Origen Calificada, DOCA, on korkein laatuluokitus, jota on myönnetty vain Riojan ja Prioratin viineille. Tämä luokitus edellyttää tiukempia säädöksiä ja pidempää kypsytysaikaa. Vino de Pago VP on ainutlaatuinen luokitus, joka myönnetään yksittäisille viinitiloille, jotka tuottavat poikkeuksellisen korkealaatuisia viinejä. Vino de Lauantai Tierra VT on alueellinen luokitus, joka on joustavampi kuin DO- ja DOCA-luokitukset ja mahdollistaa kokeellisemmat viinityylit. Espanjalaisissa viineissä on 3 tärkeää ikääntymisluokitusta: Crianza, Reserva ja Gran Reserva. Crianza-viinit ovat kypsyneet vähintään 2 vuotta, joista 1 vuosi tammitynnyrissä. Nämä viinit ovat yleensä hedelmäisiä ja kevyempiä. Reservaviinit kypsyvät vähintään 3 vuotta, joista vähintään 1 vuosi tammessa. Ne ovat monimutkaisempia ja tasapainoisempia. Gran Reserva-viinit ikääntyvät vähintään 5 vuotta, joista 2 vuotta tammessa ja 3 pulloissa. Nämä viinit ovat hyvin ikääntyneitä, hienostuneita ja usein erittäin arvostettuja. Cava on Espanjan kuuluisa kuohuviini, joka valmistetaan pääasiassa Katalonian alueella, erityisesti Penedesissä. Cavan valmistusmenetelmä tunnetaan nimellä Methode Traditionnelle, jossa toinen käyminen tapahtuu pullossa. Tämä menetelmä tuottaa hienostuneita kuplia ja syvällisiä makuja. Cava-luokituksia ovat muun muassa Cava, Cava Reserva ja Cava Gran Reserva. Cava-viinit kypsyvät vähintään 9 kuukautta, Reserva vähintään 15 kuukautta ja Gran Reserva vähintään 30 kuukautta. Espanjan viinien monipuolisuus ja rikkaus tekevät siitä ainutlaatuisen viinimaan. Eri alueet, rypäleet ja laatuluokitukset tarjoavat laajan valikoiman viinejä, joista jokainen viinin ystävä voi löytää suosikkinsa.